Morjesta vaan. Tänään olisi aiheena kelanvaihtopasso. Elikkä tämän pitäisi taikoa niin tuon vanhan passo puhekelan tilalle. Eli me vaihdetaan pelkästään tänne puhekelaan, ei mitään muuta. Mä sain tän puhekelan, tää löytyi Suomesta. Paljon kiitoksia vaan Kahralle, eli YouTubessa Finlow Audio. Tämä on erittäin lähellä tänään puhekkeella tätä samaa. Tämä on ihan just samoilla mitoilla, mutta on ihan pikkasen pisempi. Ja se nyt ei meitä haittaa millään tavalla. Koska mähän mittasin viimeksi, niin tänne menee huomattavastikin pisempi puhekkela. Joo, me pitäisi saada tämä siis seuraavaksi tätä irti. Miten se hoituu, niin no, ei helposti. Eli ihan ekana me pitää saada tämä pölykuppi tästä tuo irti. Ja tämä on tietenkin tuolla vähän niin kuin upotuksessa. Jos mä olisin oikein hätäinen, niin mä vetäisin tästä vaan 10-15 mattopuukolla tuosta syvennyksestä irti. Mutta mä yritän saada tää kohtuullisen siististi kumminkin. Niin mä nyt yritän saada sitä mattopuukolla aika hyvän näköisesti. En tiedä onnistuuko. Tää on muovia tästä tai jännä, että on niinku muovia. Tai tää pinta tässä on muovia tässä kartiossa. Takaa tää näyttää kyllä. Takaa tää on kyllä vahvinen tämä näin. Tää pinta on muovia. Tai ainakin vaikuttaisi niinku muoviselta. Se on niin kova oloinen ainakin, että on tosi kovaksi tehty kyllä. Jos tää nyt on ihan pahvia. Joo, mutta otetaan nyt eka tuo pölykuppi tosta irti. Meidän pitää sen muutenkin irrottaa tästä, että me saadaan tää kela tuohon oikeaan kohtaan ja sun muuta, että saadaan sitä keskitettyä vielä lopuksi. Ihan vaan mattopuukolla täältä yritetään varovasti saada sitä irtoamaan. Tämä on todella niinku, tämä on erittäin haastava homma. Varsinkin jos tekee ekaa kertaa, niin tästä on tosi hankala saada niinku semmoista hyvän näköistä. Tähänkin on tullut heti jo vahinkoa, että ei tästäkään niinku täydellistä tuu, mutta no katsotaan nyt, jos tulisi kumminkin jotakin. Joo, se tuli huomattavasti rumempi kuin mitä mä ajattelin, mutta antaa toisen pienen merkinnän. Näkee miten he siellä on. Tästä tuli huomattavasti rujompi kuin mitä mä toivoin, mutta no ainakin
ainakin näkee, että on itse tehty. Juu, täällä nähdään tätä kelaa jo. Eli seuraava vaihe meillä olisi sitten alkaa tätä irrottaa tätä meidän kelaa. Tai ihan ekana me halutaan täältä kaivaa esiin nämä johtimet, mitkä menee tänne. Ne on siis kolvattu. Nämä tinselit on kolvattu tuolla ja tuolla, tuolla ja tuolla. Niin niihin me ei kosketa ollenkaan. Tai voihan nuokitusta purkaa jos haluaa, mutta mä oon, että mä jätän ne koskematta ehkä. Katsotaan nyt. Mut joo, me kaivetaan täältä sitten esiin nämä. Ja tässä on nyt niin 2 vaihtoehtoa, miten voi tehdä. Eli jos haluaa olla oikein nopea, niin nämä täällä kolvataan tästä kohtaa kiinni jo. Ne vois kolvata täältä jo, jos haluaisi. Mutta mä ajattelin kolvata kummittain ylhäältä sitten ne. Niin kuin tuonne missä normaalistikin on. Mutta katsotaan miten se onnistuu. Mutta ihan ekana mä otan vähän näitä täältä. Näitä johtimia. Vähän esille. Ja tuo on näköjään poikki jo. Eli nämä me halutaan säilyttää mahdollisimman ehjinä. Tää on näköjään aika pahasti vahingoittunut tämä jo. Nähdään on se käyttökuntoinen. Otetaan nuoret tuolta esiin. Ja näitä me ei siis haluta poikkaista niin kuin liian lyhkäisiksi, koska sieltä tulee taas ongelmia. No niin, siinä on meillä nuo 2. Tuolla on tuo ja täällä on nämä. Tuo yksi oli poikki, tästä se on tosi lyhyt, mutta no. Nyt me voidaan sitten, kun meillä on nää täällä esillä, täällä ylhäällä, me voidaan tästä sitten poikkaista tämä. Tällä me ei täällä vanhalla olla mitään. Tuosta nyt voitaisiin ottaa tuo mitta nyt selville, minkä verran tästä oli matkaa tonne. 21,5 milliä, että jos tuo nyt tarvitsee johonkin. Sillä voi vähän miettiä, missä korkeudessa kela on ollut alun perin. Joo, sitten me lähdetään tästä vaan tästä avaamaan. Tää varovanta alaripari, ettei siihen tuu mitään.
Se lähtee täältä pikkuhiljaa kuoriutumaan. Eli me otetaan kaikki tämä alumiini täältä pois ihan ekana. Mutta me ei hauta kumminkaan, että nämä meidän johtimet tästä lähtee mukana, koska niitä voi joutua tarttemaan vielä sitten. Joo, hyvin lähtee. Näin vaan pyörietään. Tuo pois. Noin. Nyt meillä on tuolta jo metallihilpeät pois. Sitten me pitäisi saada lisää tästä vielä tavaraa täältä pois, koska tää meidän uusi ei tietenkään sovi tänne vielä. Vaan meidän pitää ottaa tosta vielä vähän sen pois materiaalia, niin sitten tämä sopii tänne. Ja sitten me saadaan liimattua se uusi tohon oikealla tavalla. Eli käytännössä tänne jää nämä liimat vaan. Otetaan kaikki tämä paperimateriaali pois. Niistä meidän pitäisi tosi lähellä olla sitä, mitä me ollaan niinku hakemassa se tää reijän koko. Nyt pitää tässä vaiheessa vaan muistaa varoa noita johtimia. Ettei niitä nyt tosta hajota. Jos niitä joutuu käyttämään. Koska monesti niiden johtimien kaivaminen täältä on ihan älytön työmaa. Koska tää on jotain epoksia, mitä tuo onkaan, tuo materiaali, että joutuu lämmittää oikeastaan. Ja se kärryää ihan älyttömästi. Pitäisi olla melkein joku hengityssuojaimet tai jotain. Noin. Nyt se alkaa näyttää jo aika lähellä oikein kokoiselta. Näistä vähän saa vieläkin ottaa pois. Niillä voi joutua sitten hiomaan tätä tuolta niin kauan, että tuo puuskela tonne menee. No, itse saattaa kaiken tuon pahvimateriaalin tuota eka irti. Ja sitten mä vedän nämä tonne ylös, nämä meidän johtimet. Ja nämä on tärkeää saada tänne ylös sitten, tänne pölykupin alle. Noita ei kannata turhaan katkaista, koska ne tulee äkkiä niinku todella haastava tästä hommasta, jos nuo poikkasee. Noin. Nyt meillä on nämä yläpuolella nämä meidän johtimet. Sitten meidän pitää täältä vaan saada kaikki tämä ylimääräinen materiaali, mitä tässä nyt on, mikä estää tän tonne menemisen, niin pois. Sitten on jotain niinku, ehkä puoli milliä tai jotakin. Ehkä ton voisi saada painamalla tonne, joo. Mutta mä yritän saada tästä vielä näitä rippeitä pois.
Nyt se on aivan melkein. Seuraavaksi juon täältä vähän. Noin, mä vedin uputin nämä johtimet tänne yläpuolelle, että saadaan nuo nopeasti kolvattua tosta. Jos nyt oikein järkevää olisi ollut, niin olisi kaivannut nää vaan tätä esiin nuo. Ei varmaan ihan hirveä homma olisi ollut, kun olisi kun tuossa on ainakin nuo 3 aika hyvin esillä. Tuo yhden joutu sitä kaivaa, mutta te kolvaisi suoraan niihin kiinni sitten ne uudet. Mutta joo, kyllä se näinkin menette näihin kolmaaneen. Sitten pitää vähän hioa täältä. No niin, nyt taas hiottu niin isos kuin sai vaan. Ja nuo johtimet tosiaan tässä ylhäällä nyt. Joo. Alkaa näyttää aika hyvältä. Sitten vaan pitäisi saada tuo kela tuonne oikeaan korkeuteen. Ja ihan tuosta mitattiin jo, että se oli sen ton verran. Pistän joku merkin, niin se on niin suurin piirtein nollakorkealla se alkuperäinen, mutta meidän pitää saada sitä vähän vielä tuonne ylemmäs sitten. Niin jos se alkaa tuosta reunasta nyt mitattua, mitä mä sen mittasin, niin se alkaa olla just siinä oikein nyt. Eikö tuon pitää saada tonne asti sitten upotettua. Suurin piirtein. Pitää se vielä varmistaa, että se kohtaa tarkalleen sitten loppujen lopuksi. Tulee oikeaan korkeuteen. Eli tää kelahan kuuluu laittaa siis. Tässä magneetin päällä on tollanen topleitti. Täällä, jos sitä näkee, niin tonne keskiväliin. Tuohon topleitin keskelle ja laittaa tämän magneetin tai siis kelaan keskipiste. Niin sitten me ollaan oikealla korkeudella. Eli jos meillä on vaikka 10 millin topleitti, niin tuosta laitetaan tuosta keskeltä 5 milliä ylöspäin merkintä ja laitetaan se tämän tasalle, tämän topleitin tasalle tähän. Eli se olisi niin suurin piirtein tossa ja noin. Ja se on siinä selvä. Tuo meidän asennus, se on niin noin yksinkertainen homma. Eli mä merkkaan tohon. Keskikohdalla suurin piirtein, ei se nyt ihan kohdallaan, mutta ei sinne haittaa. Sitten topleitti. Me tiedetään, että se on sentti. Eli tulee 5 milliä tälle puolelle, 5 milliä tolle puolelle. 10 milliä, noin. Tuosta tiedetään, eli me otetaan tuo piste, mikä tässä nyt näkyy, että me otetaan sen saada tohon tasalle sitten. Missä näkyy tuo topleitti, niin siihen kohtaan justiin tuo. No, eli nyt me tykätään tämä vaan tunne. Vähän on tiukka sovitus vieläkin, mutta tätä ei oikein saa
enempää hiottua. Nyt se olisi niinku aika lailla oikealla korkeudella. Joo. Mä nyt mittaan tarkalleen vielä ton korkeuden tuosta, että se on varmasti siellä oikein. Noin, se on siinä tuo merkintä. Mä otan sitä tässä toinen merkintä, mikä on toplatein yläpuolella. Tai niinku, mä otan tässä toplatein haakasiasta puolet tähän ylöspäin. Vähän liikaakin tonne jo. Noin. Se olisi niinku tossa se meidän merkintä. Suurin piirtein mihinkä me halutaan se. Mä täältä vaan tarkastan se. Että onko se siellä niin suurin piirtein. No joo, sitä voitaisiin kliivaa tämä kela tonne paikalle. Tässä nyt on semmonen homma, että tämä kela ei pysty mihinkään liikkumaan aivan tiimisit täällä näin. Tämä kautta on silmämääräisesti vaan niin kuin näin hyvä. Ja sitten mä liimaan tämän kiinni. Tää vaikuttaisi olevan ihan hyvä. Kokeillaan nyt tonne paikalleen tätä vielä. Noin. Ei kuulu mitään ääniä ihmeellistä. Vähän tuolta aukesi tuo liimaus, koska tässä oli vähän liian pieni tää aukko tuolle kelalle. Tai tuolle kelaputkelle tai tuolle. Vaikka mä hioin kaikki tavarat pois sitä niin ei oo auttanut. Tällä nyt voidaan varmistaa, että se on hyvä. Ja se on hyvä merkki, kun tämä ei liiku tämän kelaan mukana tuo paperi, minkä mä tuohon laitoin. Ja tuo on joku normaali ja vähän paksumpi paperi vaan. Joo, se vaikuttaisi ihan hyvältä. Antaa olla tuossa noin, mä otan pikkasen tähän liimaa tähän ympärille. En kumminkaan näihin kolvattaviin kohtiin. Ja kiitoksia muuten vaan Kahralle tästä liimastakin. Ei muuta tätäkään enää ollut. Ja vääntää ihan vähän vaan kiinnittää. Ja vielä myöhemmin paremmin tonne. Riittää, että se ei pääse tuosta mihinkään enää vääntymään. Ja nyt se on niinku suurin piirtein ainakin oikealla kohdallaan. Ja tämä on GS Audiosta
CA-liimaa. Noin. Sitten me liimataan tätä ulkopuolelta vaan, katsotaan, että tuolta vaan lähde mikään valumaan. Joo, se on hyvä. Sitten tämä ulkopuoli tästä. Tätä nyt ei saa kerralla liimottua mitenkään, mutta näistä tuleekin ekalla kerralla näköjään itse asiassa aika hyvä. Sieltä vaan kiinni. Noin. Sitten on seuraavana kolvaushommaa. Ja sitten vaan liimataan kasaan. Tää on aika hyvällä mallilla nyt. Joo, ja nyt me otan kolvata näitä vaan yhteen. Nämä on ihan johtimet. Me pitää vähän vähän siistiä näitä. Näissä on lakka päällä. Se on hyvä saada mahdollisimman paljolti pois tuosta lakka justiin. Noin. Ja siinä olisi eka. Sitten nämä loput vaan samalla lailla ja sitten kolvataan nuo tuolta yhteen. No. Sitten noikin voidaan kolata tuolta.
Sitten kai, että nämä kelaat näyttää tällä oikeeta lukemaa. (4,3) ihan oikee. Tässä toinen puoli. Aika samaa näyttää. Kaksi. Tässä tällä puolella. Nolla piste kaksi. Joo, kaikki on kunnossa. Hieno homma. Mitä se näytti yhdessä nämä? Se on just 0,2. No niin. Hyvä. Sitten voidaankin liimata tää kuntoon. Tää puoli me saatiin liimattua jo. Sitten tämän puolen vuoro olisi seuraavaksi. Joo, ei tonne liimaa vaan. No se on siinä. No joo, ja sitten vielä viimeinen homma. Eli mä poraan nämä reijät tätä isommiksi näille pulteille. Koska nämä muuten alkaa väännättämään. Ja nämä kannattaa kiristää sitten ihan vasta kun passo on kuivanut jo, koska nämä voi justiin väännättää sitten sitä kelaa kierroa, jos nämä kiristää liian aikaisin. Ei näitä olisi pakko laittaa ollenkaan, mutta... Eli siis näin vaan. Noin. Sitten seuraavaksi voidaankin liimaa tuo kiinni. Eli mä käytän täältä
Mä käytän tähän hommaan Multibond Rapidia. Tämä on oikeasti parasta. Olen kokeillut monia liivoja, mutta tää on helpostikin paras. Eli vedetään tänne vaan liimat. No, ja sitten vähän levietään tänne alle kanssa. No. Sitä voi tästä vähän sen siistiä. Sitten me katsotaan, että tämä menee tänne oikeaan kohtaan. Eli mulla on täällä merkintä. Mulla on tos merkintä. Sitten mulla on täällä rungosmerkintä. Tuolla on rungosmerkintä. Ja ne tulee vaan vastakkain sitten. Nuo merkinnät. Nyt se tulee sitten niin kuin näin. Tuolta. Tuolta. Se tulee tänne. Otetaan tämä tänne. Noin. Erittäin hyvä. Sitten täältä saa nuo punktien paikat kohdilleen. Ja näitä ei kannata tässä vaiheessa vielä kiristää. Että jätetään tänne ihan löysällä vaan. Erittäin hyvältä vaikuttaa. Sitten lyötään tänne vaan niitä kiristimiä vaan. Ja tänne alaskin laitan nyt joku sen. No. Sitten vauhtellaan hetki ja lyö sitten pölykuppi kiinni. No niin. Taas tuolta pois. Vaikuttaa erittäin hyvältä. Sitten me laitetaan tää pölykuppi. Ei oo ihan maailman hienomasti irrotettu, mutta ei oo niin justiinsa.
Sitten mulla on tuo merkintä, että mihin se kuuluu osoittaa. Tässä on multibondia. Ja sitten me löräytetään se vaan tänne oikeaan kohtaan. No joo, saa heti vähän sotkettuakin sitä näköjään. Noin. Sitten me laitetaan vaan vähän pesuainetta sormeen ja sillä vedetään tätä vähän paremman näköiseksi. No niin, ja se olisi siinä sitten. Vähän on karun näköinen, mutta en nyt jaksa aikaa tekee hienon makskaa. Mutta joo, se on sitten valmis ja kelaa näyttäisi olevan hyvinkin oikealla korkeudella ja näyttää limoskin ihan hyvältä. Joo, ja ei hinkkaa mihinkään. Mutta tehdään tähän vielä loppuun vanha kunnon vanha patteritesti, eli tähän käy vaikka tämmönen perus sormiparisto. Ei ole mitään väliä, mitä jos käyttää jotain patteria vaan. Ei jännittelekään niin merkitystä, kunhan on jonkunlainen. Niin tässä on tämä piirustus se alkuperäisen kelan kanssa, eli tämän kanssa. Jos kiinnostaa katsoa. Ja katsotaan tämänkin kuntoon tästä niin vähän. Niin kyllä mä veikkaan, että niin tänne sisäpuolelle tänne oli päässyt joku moska. Mikä se, joku metallinpalanen tai jotain, mikä aiheutti tämän ongelman. Joo. Ja tuossa näkyy X-Max ja X-Mekki. Ja tännehän tuli se uskella, niin olisi 38 milliä, eli pari milliä vaan pisempi, että ei juurikaan vaikuta mihinkään. Mutta joo, tehdään nyt tää patteritesti, eli no tää on vähän hankala näyttää yhdellä kädellä, mutta kyllä se onnistuu. Eli me on täällä plussa, kytketään se tänne plussaan, tuonne. Noin. Sitten kytketään tää tonne miinukseen. Ja nyt on passo, mitä se heilahtaa.
Ja se heilahtaa, mutta aika vähän. Just huomaa. Joo, ylöspäin pitäisi liikahtaa ja sehän liikahti ihan oikein. Eli tämä puoli kelasta, tai tämän puolen kela on siis ainakin ihan ehjä oloinen. Katsotaan vielä toinen puoli. Ja tällä samalla lailla vaan. Tuolta. Sitten tämä täällä tuonne plussaa. No ja kosketaan miinuksella tänne miinukseen. Todella vaikeasti näkee, mutta toimii. No tommonen on siis se batteritesti. Ja kun kytkee plussan ja miinuksen miinukseen, niin tää pitäisi liikahtaa ylöspäin. No joo, kokeillaan vielä 9 voltin batterilla, niin näkee ton liikkeen paremmin. Elikkä laitetaan plussaa, eli tuo, eli näin päin siis. Ja katsotaan miten nyt liikahtaa. Joo, nyt näkee liikkeen huomattavasti paremmin. Kokeillaan vielä toinen puoli. Ja nyt näkee tällä videollakin tää. Joo, eli molemmat kelat toimii. Hieno homma. Joo, eli sitten pääsee askartelemaan tämän 8. passon kiinni. 7 toimii ihan hyvin. Mut joo, eipä tällä kertaa tämän enempää. Morjens!